Mennään toiseen. Tuossa Jarin alustuksen kalvoissa oli, että maalämpö oli selvästi tehokkainta. Lämpöpumput yleensä on tehokkain tapa ollut esillä. Se oli, jos muistan oikein, 1200 megawattia oli se teknisesti taloudellinen potentiaali siellä. Ja tällä hetkelläkin olen juuri oppinut, että Suomen Helsingin kaukolämmöstä 7% tuotetaan jo lämpöpumpuilla. Ja että se nykyisilläkin päätöksillä tulee nousemaan, siis yli 10% ihan lähiaikoina. Mutta niin mikä on lämpöpumppujen rooli tässä? ST1:stä meillä on puhuja. Joo, terve vaan, Kristian Savela ST1:stä. Ja sen verran täytyy vähän tuota edellistä aihettakin sivuta, että mekin olemme tuossa tuulivoimassa mukana ja meidän yhteisyritys tuottaa noin 25% Suomen tuulivoimasta ja siitä sijoitustukin sen verran, että pääosin nämä kyllä tällä hetkellä tuonne Pohjois-Suomeen sijoitetaan ja me myöskin sitten suunnitellaan tällä hetkellä tuulivoimaloita, mitä tulisi mahdollisesti Pohjois-Ruotsiin ja myöskin Pohjois-Norjaan. Ja minkä takia, niin kyllä ne aika tietysti on se, että missä ne parhaat tuuliolosuhteet on, se vaikuttaa, ja mikä sitten se sosiaalinen hyväksyttävyys sille on. Nämä laitokset on kasvamassa aika isoksi, että me jopa niin kuin tällä hetkellä lasketaan 250 metriä korkeita tuulimyllyjä. Niin niillä on omat rajoitteensa ja mihin niitä voidaan sitten laittaa. Meillä on myöskin sitten itse asiassa avattu jo Kajaaniin tämmöinen biotuotetehdas, mikä on ST1 Biofuels nimeltään. Se on Kajaanissa sen takia, että sieltä me saadaan siihen bioetanolin raaka-ainetta, mikä siellä on sahanpuru. Joten se asettaa sitten taas ne vaatimukset tämän tyyppisille laitoksille. Ja sitten mitä me itse tehdään ja mitä mä vedän tätä ST1 lähienergiayksikköä, ja meillähän on nyt sitten pääosin tämä maalämpö, mutta sitten toisaalta voidaan puhua tästä geotermisestä, ja myöskin sitten tämä geoterminen laitos kuuluu tähän samaan uusiutuvan energian yksikköön, mutta geotermisessä on se ero, että sillä tarkoitetaan tätä Otaniemen Espoon syväkaivohanketta, mutta tämä maalämpö, missä sitten kanssa luetaan niin kuin tämä aurinkoenergia osaksi sitä, koska se lämmittää maata, niin on tätä lähempänä meikäläistä. Me ollaan kaupallistettu tämä sillä tavalla, että kun aikaisemmin pääosin myytiin niin kuin asiakkaille laitteita, niin me myymme asiakkaille palvelutuotetta, mikä on se energia, mitä nämä laitokset tuottaa. Me rakennettiin viime vuonna näitä laitoksia 50 kappaletta, ja niistä ei tullut Helsinkiin yhtäkään. Ja no, tämä Otaniemen hankekin on Espoossa. No mistä se johtuu, että minkä takia näin on, niin no sehän on tietysti nämä taloudelliset lähtökohdat. Eli me ja meidän asiakkaat, niin meidän pitää tehdä taloudelliset laskennat siitä, että missä nämä hankkeet on kaiken kannattavimmat. Ja ne on kaiken kannattavimmat siellä, missä energia on kaikkein kalleinta. No ei se ole Helsingin vika, että Helsingissä energia on halvemmasta päästä. Espoossa, jos on keskiarvo, mitä meidän asiakkaat, niin puhutaan kerrostalosta, niin Espoossa maksetaan 177 euroa megawattitunti, Vantaalla 74 ja Helsingissä noin 65, jolloin on selvää, että kun tätä uusiutuvan energiahankkeita purkamaan, niin ensimmäisenähän me saamme asiakkaiksi sellaisia asiakkaita, joiden laskelma osoittaa, että tämä on kaiken kannattavimpa. Ja sehän on tietysti myöskin se meidän halu, että totta kai me halutaan niin kuin purkaa sieltä päästä sitä fossiilisen energian käyttöä, missä ne saavutetut eurosäästöt on kaiken parhaimmat. Se on luonnollista. Ja me tietysti sitten halutaan tässä olla sillä tavalla edelläkävijöitä ja myöskin, että miten näitä laitoksia niin kuin rakennetaan. Että toisaalta meidän tuulivoimalla tuottaa sitä sähköä suoraan pörssiin, mistä sitä ei se haittaa, vaikka se on siellä Pohjois-Suomessa. Tulevaisuudessa toista ei haittaa, vaikka se on Pohjois-Norjassa. Se tulee sieltä siirtoverkkoa pitkin sitten sinne, missä sitä käytetään. Ja niin sitten nämä meidän lämpölaitokset taas sitten käyttää sitä pörssisähköä. Niin tällä tavalla me saadaan niin kuin tuotantoa sinne kauppapaikalle ja me ostamme itse sitä sieltä samasta kauppapaikasta. Ja totta kai sitten säätelemme, otamme sitä kysyntäjoustoa huomioon. Meidän laitokset tietää, että mitä se pörssisähkö huomenna maksaa mihinkin aikaan ja käyttää sitä laitosta sen perusteella. Ajaa huipputehoja alas niistä kiinteistön energian kulutuksista ja varastoi sitä energiaa niihin kiinteistöihin. No, tämän maalämmön lisäksi tietenkin sitten niin energiaa voidaan ottaa monesta paikasta, että sitä voidaan ottaa viemäristä. Kiinteistöt hukkaa noin 30% energiaa viemäriin.
ja sitä voidaan ottaa ilmasta osassa kiinteistöstä, noin 30-40% kiinteistön energiankulutuksesta puhalletaan taivaalle, niin voidaan ottaa se sieltä talteen ja syöttää vaikka sitten sinne sille maalämpöpumpulle. Me voimme tietysti tehdä kenttiä, mikä sitten täällä Helsingin keskustassa on vähän hankalia, mutta mitä pitemmälle porataan, niin sitä vähemmän sitä tilaa taas sitten menee. Ja tässä tulee niin kuin tekniikka kehittyy koko ajan, että kun mennään vähän eteenpäin, niin tällekin alueelle niin varmasti syntyy enemmän sitä. Mutta se kysymys, mikä tässä oikeastaan niin kuin oli, että niin ehkä enempi koskee tätä hintaongelmaa ja sitten sitä kannustettavuutta. Että esimerkiksi niin kuin se, että voitaisiin tehdä sellaisia elementtejä, että vaikka kiinteistövero esimerkiksi, niin jos käytetään fossiilista energiaa, niin kiinteistövero olisi selvästi korkeampi ja sitä kautta sitten annettaisiin mahdollisuus paremmin niille uusiutuvan energiaratkaisuille, jotka tällä hetkellä kaupallisesti eivät ole niin hyviä, jos puhutaan niin kuin Helsingin kaukolämpöalueella. Jos puhutaan taas Helsingin alueesta, missä kuitenkin on sitten sanotaan, että meidän koko luokassa 400-500 isompaa kiinteistöä, mitkä ovat öljylämmitteisiä, niin siellähän mitään ongelmaa ei ole. Ne ovat kyllä niin kuin vaihtumassa nyt ihan öljyn hinnan nousun ansiosta. Mutta kysymys kuuluu, että olisiko sitten siinä teillä niin kuin ajatuksia ja mahdollisuuksia, että miten sitä kannustettavuutta voitaisiin lisätä niin kuin joko suorilla sitten säädöksillä tai määräyksillä tai sitten verotuksella? No niin, nyt tuli konkreettisia kysymyksiäkin, mutta tähän kiinteistöveroon toivottavasti osataan ottaa pohjustukseksi vielä siinä, että meillähän siis liikenteen öljynverotustahan on, siellä on CO2-elementti, mutta tässä lämmityspuolella tämmöistä CO2-elementtiä vielä ei ole, mutta miltä maalaippu maistuu noin yleensä ja erityisesti kiinteistöveron kohdalla, voiko sillä olla jotain tekemistä tämän asian kanssa? Niin ei kai maalämmössä mitään vikaa ole. Sehän on erinomainen keksintö ja mielenkiinnolla seuraan sen reijän etenemistä siellä Espoossa muun muassa, että mitä siitä saadaan aikaan. Se on huima innovaatio, jos ja kun se sitten oikeasti niin kuin toimii ja varmasti myöskin niin kuin Helsingin tyylisessä kaupunkirakenteessa erittäinkin kiinnostava, seurattava. Mä en lähde ottamaan niin kuin kantaa suoraan, että kiinteistöverolla pitäisi lähteä subventoimaan ihan sen takia, että ennen kuin me nähdään se, mitä TEMMI tekee nyt niin kuin meidän energiatuotantotuville, on niitä investointi- tai tuotantotukia, mikä järjestelmä meille Suomeen tulee, niin se, että me nyt päätettäisiin tai otettaisiin linjaa, että kyllä vedetään kiinteistöveroja alas niiltä, jotka on meidän kaukolämpöasiakkaita, niin en lähtisi kannustamaan tässä vaiheessa, koska meillä on niin kuin jo nyt tällä hetkellä hyvin päällekkäisiä erilaisia tukijärjestelmiä, jotka ei ole kovin teknologiariippumattomia, niin kuin tiedämme valitettavasti. Ja nyt TEMMIhän pyrkii tähän teknologiariippumattomuuteen näissä tulevissa tukijärjestelmissä. Ja silloin meidän pitää myöskin miettiä se, että miten niin kuin, jos Helsinki lähtee tekemään erilaisia, en vastusta missään tapauksessa täysin sitä, että lähtee tekemään, niin meidän pitää ainakin varmistaa se, että ne on aika lailla teknologiaa riippumattomia. Ja sitten etteivät ne häiritse myöskään sitten meidän muuta järjestelmää. Kun muistetaan kumminkin, että Katri Valan lämpöpumput ottaa sen Viikinmäestä jo sen niin kuin, tavallaan sen jäteveden niin kuin lämmön hyödyksi ja hyödyntää merkittävässä määrin myöskin kiinteistöjen lämpökertymää, joka tulee kesällä myöskin, niin me tiedetään, että niin kuin sitä hyödynnetään jo paljon. Ja jos mä oikein ymmärsin, kun tätä kysyin ihan mielenkiinnosta niin tuolta HSY:n suunnalta, niin myöskin ongelma tulee siinä, että Viikinmäkeen pitää mennä tietyn lämpöistä tavaraa, jotta niiden prosessit toimii taas siellä niin kuin puhdistuspuolella, ennen kuin ne ohjataan sitten Katrivallaan. Että nämä ovat ihan niin kuin yksinkertaisia kysymyksiä. Silloin niin kuin meidän pitää katsoa sen koko järjestelmän osalta. Mutta en vastusta täysin, mutta niin kuin olen hieman kriittinen ennen kuin me nähdään niin kuin tämä kokonaispaletti. Me ollaan tehty kumminkin aika isoja ratkaisuja tässä vuosien varrella Suomessa erilaisten tukijärjestelmien kautta, jotka ei välttämättä ole ihan kaikkein onnistuneimpia. Kiitos paljon. Itse asiassa tämä kiinteistöveroesitys on ihan kiinnostava ja niin kuin mielelläni kuulen siitä lisää. Mä jotenkin itse kuitenkin tuppaan ajattelemaan niin, että kun meillä on tämä hyvinkin monimutkainen energiaverojärjestelmä ja meillä on erilaisia investointitukia, niin mä jotenkin itse lähtisin tarkastelemaan energiapolitiikkaa ehkä niin kuin niiden kautta ennemmin kuin sitten monimutkaistamaan vielä meidän nykyistä muuta verokantaa, mutta sinänsä ihan niin kuin avoimin mielin ja mielelläni kuulen itse tästä lisää. Mä ajattelen, että jos Helsingissä halutaan
uusiutuvaa energiaa taloyhtiöihin tai muihin rakennuksiin lisätä, niin silloinhan me voidaan aika, niin me voidaan vaan esimerkiksi kaavoittajana todeta, niin kuin vaikka Kuninkaantammessa on tehty, että me rakennetaan tämä alue ja meidän niin kaavavaatimuksissa vaaditaan sitten uusiutuvaa energiaa tai energiatehokkuutta. Juuri näin. Eli niin kuin Helsinki voi itse päättää sen, että miten Helsinkiin rakennetaan ja kuinka paljon täällä tämmöisiä vaatimuksia tehdään esimerkiksi erilaisille asuinalueille. Ja näitä voisi mun mielestä käyttää huomattavasti kunnianhimoisemmin kuin mitä tähän mennessä on käytetty. Mutta on myös sitä mieltä, että meidän kyllä niin kuin energiaveroja ja meidän investointitukia pitäisi tarkastella uudestaan niin, että ne esimerkiksi kannustaisi huomattavasti enemmän yksittäisiä kuluttajia esimerkiksi tekemään tämän tyyppisiä investointeja, ja me ollaan ehdotettu tätä 15 miljoonan vuosi-investointitukea myös tämän tyyppiseen toimintaan, ja myös näitä TEMin energiatukia voisi huomattavasti enemmän avata siihen suuntaan. Eli meillä on niin valtava paletti, ja ennen kuin siihen tuo niin kuin uuden osasen, niin mun mielestä olisi hyvä käydä läpi se, että ne tavat, joilla meillä on jo tällä hetkellä olemassa, että ne toimii parhaalla mahdollisella tavalla. Joo, näissä ratkaisuissa, mitä tässä nyt oli esillä, maalämpöä ja ilmalämpöä ja jätevedestä lämmön ottamista ja kaikennäköistä muuta, niin niihin voi suhtautua vain myönteisesti. Ja niin kuin Emma tässä totesi, niin kaavoitusratkaisulla voidaan uusiin asuinalueisiin erityisesti vaikuttaa tässä suhteessa. Tukijärjestelmät on sitten kysymys erikseen. Nehän on pääosin ymmärtääkseni valtiollisia ja jossain määrin sitten kaupunkikin voi jotakin tehdä. Sen sijaan tähän veroratkaisuun niin kaksi huomautusta. Ensimmäinen on se, että osan kiinteistöstä omistaa Helsingin kaupunki ja saa tulonsa siitä kiinteistöstä tontivuokrana, ja siihen ei tietysti voida verolla vaikuttaa, jolloin se pitäisi sitten ulottaa ilmeisesti yhdenvertaisuussyistä niin jollakin lailla tähän tontivuokrapolitiikkaankin. Toinen on se, joka on ehkä painavampi, että Helsingin kaupunki ei voi omilla päätöksillään tällaista tehdä. Juristi minuna pakottaa huomauttamaan, että veroperusteista on perustuslain mukaan säädettävä lailla, ja kiinteistöverolaki sanoo tällä hetkellä hyvin yksiselitteisesti, että veroperusteena on tontin arvo, ei mikään muu. Sitten on veroprosentti, joka vaihtelee, josta kunta voi valita, mitä veroprosenttia se käyttää, mutta se ei sitä veroprosenttia määrätessään voi eritellä sitä, että minkälainen energiaratkaisu tai muukaan ratkaisu sillä tontilla on toteutettu, vaan se on aina vaan se tontin arvo, josta sitten se veroprosentti määritellään. Että se on siinä mielessä lainsäädäntökysymys ja valtiolle kuuluva seikka. Joo, ihan hyviä kommentteja. Ehkä sen verran, että voisi kommentoida takaisin, että kun nyt ollaan purnattu kovasti, että pitää olla noin normitalkoot ja ei saisi olla tuota regulaatioa, niin tässä käy kyllä sitten se päinvastainen, että sen kun reguloimaan vaan, että sitä fossiilista polttoainetta ei käytetä, niin me olemme tyytyväisiä. Mennään välillä vastavirtaan. Kiitos.